Vene on sisällä. Ja purettu ja hiottu. Sekin vielä. Nyt ruvetaan siihen kuule suunnittelemaan ja mitoittamaan vähän jäykkäriä. Eikö? Kyllä. Tuonne tehtiin jo tuo yksi pala laitettiin. No tänne tehtiin vähän jatkoa. Se loppui niin typerästi, no varmaan edellisellä videolla näittekin. Loppui tuo vaneri niin typerästi tuohon. Vähän tommonen nopea pala siihen, mutta saa ajaa enemmän kuin hyviä asioita. Tuli sitä jäykempi, heilutapas sitä. Oi, en näe. Se ei anna oikeastaan ollenkaan enää periksi. Siihen nyt kuule viimeisen päälle vaan tehdään piikittäisjäykkäri. Kestää 2,5 taipua. Kestäisikö niin paljon? Pitäisikö se tehdä saman testin? Kyllä me tehdään kunnolla. Nyt saa laittaa vaikka 500 sen siihen. V12. Joo. Tinneri. Ruvetaan suunnittelemaan. Joo. Leikkumaan palaa. Niin, no laitetaan tuonne nuo palaset ensin. Tuonne penkkien päätyihin. Mä leikkasinkin ne jo tuosta. Näpätään ne sinne. Sitten ruvetaan tekemään jäykistelyä. Hartsin sekoituksi. Katsosko patteri kuule. Se on joku pikkusen... Hirveellä hartsikäsillä oot sitä sotkenut. Minä. Tää on nyt ne hanskat pois keistä. Nää on mun lempihanskat. Ihan syttyy valo, oota nyt. Hiasit vähän niitä. Lähtihän se. Se oli vaan hieman kanke. Kylmä yö ollut. Niin, siitä se varmaan johtuu. Paljon kutkasta. Niin varmaan huntila saa hänen alakuun. No alaku. Se pitää antaa kumminkin vähän aikaa jämää. No, mutta sitä pitää laittaa sinne levyn toisellekin puolelle vähän immeyttä. No sinne takapuolelle. Ai sinne missä on se kurtsu. Niin. Miksi? No eikö se kannata suojata tuolle? Ei joo. Teen sä kuin 50 ainakin. Paljon. Saatko 50? Ihan tasan 150. Paljonko siihen laitetaan sit? 3 grammaa. Sitä pitää painaa välillä. Ei oikein näy tässä kamerassa. Nyt sitä lähti 3 grammaa pois. Perstuntumaa, hyvä tuntuma. Se riittää. Tuosta kuule minun sekoitustikkuni. Tympiä hajusta tähän vaan. No. Vatkataan heti niin ihan kuin viimeistä päivää. Siellä on kuule vähän. Tartuntaa siellä. Sutta oli tuonne. Joo, se on takapuoli. Siihen hyvät patkulit. Kestää vuosisadat. Vaikka olikin vähän homeista vanerien. Laitetaan se ei homehdu lisää. Niin. Homeissuoja päällä. Vähän hartsi on varmaan ihan niinku top tier homesuoja. No kyllä mäkin niin sanoisin äkkiseltä. Se mä tekee aika jämäkän pinnan. Olisiko se siinä? Eikö se oo siinä? Laitetaan siihen mattoa ja... Mattoa pielle. Lähtisi vähän siihen tarraamaan ensin. Siihen vähän mattoa. Ilmat pois. Näin se etenee. Hitaasti, mutta varmasti. No, Tai epävarmasti. Niin, onhan tämä epävarmaa. Niin. Se on nyt vähän kaikkea. Se on hiosta epävarmaa. Mitä sä ajattelet? Ei mitään. Aina näitä. Niin. Se olisi siellä kuivamassa. Tai jämähtämässä. Joo, se tulee hyvät tommoset puhut päädyt. Joo. Ei piti jättää aukinaiseksi. Tulee style. Lotkuttaa. Eikö laitakin? Joo. Vähän rullukkaa perään. Ja... Tuolla vissiin niinku saa nuo ilmat pois tuolta. Nää on netistä opittuja juttuja nää. Niin. Mehän ei tiedä mitään muuta kuin se mitä Netti on meille kertonut. Tämähän ei ole niinku millään tavalla meidän alla. Ei. Kaikki onnistuu mitä tehdään. Jos se ei epäonnistu. Niin tuo ainakin epäonnistuu.
Näpättiin sinne tommonen jäykkäri. Tommonen jäykkäri nyt. Nyt kestää. Joo. Tähän tulee toinen samanlainen vielä tuohon. Ja tuonne reunoille. Yhdet. Ei tuu niinku ongelmia, se on ihan varma juttu. Se on hyvä. Eikö oo? No. Sitten tähän tulee tosi nuitten päälle sitten vaneeri näin päin. Tosta jotenkin. Mutta se nyt on vielä vähän auki, miten se tehdään. Kyllä se leviää. Täältä tulee sitten sivuuttain. Mutta katsotaan mitä me saadaan askarreltua. Se on ihan siitä kiinni, että kyllä se leviää, mä uskon. Se leviää. Kato, kun tuli hyvä. Jos se ei lähde projektina myyntiin. Niin. Aika kiva. Onko suorassa vielä? Mitä kestää puristusta tuo koivuvaneeri? Ihan raakaa puristusta. Jos tästä ruvettaisiin painamaan nämä yhteen. Ja jos ei huomioon ja reunat painuu ensin tai että se nurjahtaa tai ihan raakaa puristusta. Paljon kestää? Mä tiedän, kun sä sanoit mulle. Niin on totta. Kerro vaan. 40 tonnia. Kestää aika paljon. Kestää aika paljon. Niitä tulee 2. Sitten se kun siihen joka suuntaan jäykistellään, niin ainakin 4 tonnia kestää per palikka. Saa 80 000 voimalla lykätä tuo Merkkuri tuota perään, niin ei mene linttaa. Mä saatri linttaa. Jos ne ei niinku silleen. Niin eihän se nyt sitä kestä Ei, varmastikaan. Se on niinku raakapuristus, jos ihan vaan niin, että se kestää, jos ei tapahtu mitään. Joo. Näin. Nyt olisi tehty ensimmäinen vanerin kylki. Siellä on nyt aika väkevästi mattoa ainakin saumoissa. Kyllä kestää, kyllä kestää. Vielä olisi aika lailla tekemättä. Loppu hartsi. Se olisi uusi päivä ja hartsit olisi kuivanut. Mitä edellisellä klipillä oli ne oli tosi märkiä ja nyt se olisi kuivahtanut. Nyt lisätään siihen vähän mattoa. Nyt saadaan laittaa tuonne ja tuonne kaikki tehdä. Mä heittelen siihen vähän mattoa, niin pian näette, minkä näköinen tuli. Se on kyllä näin helppo homma. Se on tuosta vaan ja näin. Napsahti. Siihen olisi hartsit levitetty ja matot. Pikkusen pitää vielä rullailla tulla noita ilmakuplia tai noita, missä ei kunnolla hartsia, niin näkyy. Tuota en saanut ihan tehtyä, joku tuommoinen pätkä enää mattoa, niin se jää vähän kesken. Mutta sitä tulee huomenna lisää, niin saa tehdä tuon loppuun ja sitten varmaan ruvetaan tähän tekemään kantta päälle. Kyllä tästä vahva tulee. Tulee kyllä varmaan tästä peräpeilistä. Kokeillaan nostaa ja sovittaa tuota moottoria tuonne veneen perään, niin nähdään vähän voisiko se sopia edes sinne. Joo, meillä tuli semmoinen pikku probleema, että me ajateltiin, että nyt se menee heittämällä sinne, mutta ei se nyt menekään. Ei, se tarvii ehkä, no noin sitä ei sinne saa laitettua, jos ei tee semmoista samanlaista kaukaloa kuin siinä oli. Mutta jos me laitetaan hissi siihen, niin sitten se ehkä onnistuu. Joo, sen saa nostettua sitten tuo moottori ylös, kun hissillä nostaa ylös vaan se. Mutta katsotaan, sovitetaan paikalleen, niin nähdään. Käypä kahtomassa. Vähän meni sivuun. Pakita pikkusen. Joo, vähän meni liikaa. Vähän vielä. Vielä vähän. Vähän vielä. Ihan vähän vielä. Höp.
Sitä pitäisi tuoda aika paljon taaksepäin tuota. Joo, katsopas nyt meillä on tämmönen ongelma. Tämähän kääntyy alaspäin, kun nostaa koneet. Näin. Lisää menee tonne. Tai jos me hommataan hissi, niin me saadaan nostettua tää konetta näin. Se tulee vähän tänne päin. No Ja niin. sit se nousee. Sitten me saadaan käännettyä tuota alaspäin niin, että se ei osu tuo. Eli me ei tarvitse tehdä kourua tänne. Saatais tasainen tästä. Mutta nyt siinä on se ongelma sitten, että saadaanko me ajettua sillä. Jos me... Sehän pitäisi olla about. Tämän levyn pitäisi olla periaatteessa tuon pohjan tasassa. Niin se pitäisi olla vähän alempana. Mutta mehän koetaan ajaa sillä niin, että se olisi vähän ylempänä. No se olisi varmaan valttiarallaa tässä näin. Niin se ajo. Niin. Mikä se voisi olla optimaalinen nopeuden kannalta. V Se saa vielä vettäkin. Niin, ja Pitää siihen kyllä joku lisää V-otto tehdä, mutta ehkä se vaatii se hissin. Joo, en tiedä. Se on Zoomaa. vähän mysteeri nyt. Miten me tää tehdään? Selvitellä. Joo. Se on vaihtoehto 8 tuumaa. Semmonen hissi, mikä tuo 8 tuumaa taaksepäin tuota moottoria. Tai sitten ei hissiä ollenkaan ja tehdään kouru tuolle ohjaukselle. Se on tää ohjaus on vaan semmonen, että se ei niinku 8 tuumaa menisi justiin tuosta pikkusen yli tuosta, niin se mahtuisi kääntymään täällä takana. Taikka sitten ilman hissiä tälle tehdään vaan kouru. Mutta on se ilman hissiä vähän tympe. Niin joo. Kun sitä ei voi sitten nostaa, että jos se ajoasento on niin tosi huono. Niin Tai sillä ajamahan sillä pystyy. pystyy, Mutta se voi mennä lujempaa, kun sitä saa nostettua. Niin. No niin, pyyhkästiin takaisin se tuohon pukille. Hyvä hanskat tiskiä lähdetään nukkumaan. Kato, kun tuli hyvin. Shampoo! Black Smoke. Terveisiä kaikille vihreille! Lämpimät terveiset. Lämpimät terveiset! Sehän lähti kuin mikäkin raketti. No niin. Eikä se laittaa vielä ovea kiinni, kun on niin sakea savu täällä. Tehdään akkukoteelo. Akkukotelo ja en mä tiedä voiko siihen nyt oikein mitään muuta tehdä, kun en tiedä vahvistetaanko vai enkö tiedä mitä tehdään. Me ei nyt tiedä. Sen mä tiedän, että me tarvitaan nyt se yksi kaveri Tornihotellista tänne pikkusen sassiin. Joo. Tai laitetaan luiskaan tämä vene. Tai 8 tuuma hissi. Tämä viemässä Ähtärijärvelle ja unohdetaan sinne. Niin, se voi olla. Tiputetaan sitä veneen laskupaikalta sinne vai? En tiedä kenen vene. Siinä se seilaa. Pistää kyltti, että saa ottaa. Joo. Saa maistaa. Saatiin mattoa lisää. Se on tuokin valaamis aika lailla. Pikku rulluttelut vielä. Se on siinä. Sitten varmaan ruvetaan Topiaksen kanssa akkukotelon tekkoon tuonne. Pitää suunnitella sinne joku semmonen kehikko vaneista. Kuitua päälle. Ja tähän sitten tämä jämähtää, niin saadaan leikata nämä oikeaan muotoon tuohon vaneri päälle. Voidaan näitä kulmia suunnittelemaan. The next day. Mitäs me ollaan värkätty? Pitkien värkkäämistä ja suunnitelmien jälkeen tultiin siihen lopputulokseen, että mitä tuohon pahaviin vähän piirreltiin, niin 6 senttiä leikataan peräpeilistä pois. Niin vielä lisää. Se on noilta main suurin piirtein. Sen verran sitä lähtee vielä. Sitten siihen tehdään kans levy, noin 2 senttiä paksu kerrosrakenne ja
Ja hissi. Hissi. Semmonen me nyt päätettiin, että me tehdään. Joo, kyllä me jonkunlainen hissi siihen tehdään, käsikäyttöinen itse. Käytiin hakemaan mustaa rautaa, ihan tuommoista L-rautaa, 120-70. Tehdään nyt prototyyppi, että jos se tulee hyvää, niin sitten niitä voi alumiinista tehdä jossakin vaiheessa paremmin. Ja joka tapauksessa tehdään varmaan, jos tämä vene meille jää, niin talvena hydraulinen hissi siihen sitten oikein alumiinista. Mutta vähän nyt näin testiajaksi tehdään tuommoinen väliaikainen. Kestää se oikein siellä, kun siihen hyvä hiio hyviä vettä hyvin maalit siihen, niin kyllähän se sillä menee. Kyllä. Mutta joo. Tää on... Me suihkahtaan siitä nyt siivu pois. Ja siinä vielä jäyhyys riittää. Toivottavasti. Riittää. Tuetaan sitten, jos ei riitä. Jos ei riitä. Kyllä se riittää. Kato, se lähtee jo pois. Niin. Eikö sulla... Miten se leveä se meidän ohjaus oli? Sikseen veen. Sikseen veen. Tuu jonnet. Tähän vetäis viivaa, tuu katsomaan vähän viivaa. Mikä? Eihän se oo suorassa. No, vaikka. Ai mun follow. Ai mun olkapää. Ai mun olkapää. Tosta vetää tää viiva. Ihan kuin ennenkin vetää ennen viivaa. Käellä. Vähän kolmasti. Mitä tuon nousuportaan kohdalle? 6 senttimeters. Kato tänne nyt vaan, vedetään pitkällä laualla siitä sitten. Circleilla. Missä se on se? Tossa on tuo. Tehdään kato pieni tarkkuusmittaa. Tässä saadaan näistä nousuportaista. Näistä Niin joo. 37. 37. Jaa, just. Teekö me paljon 37 tai 30 lisää? Mennäänkö läpi? Joo. Siinä on pieniä puukkosahan hommia. Pistosaa. Tätä meni ihan läpi. Tää loppu. Häh? Tuo loppu vähän ihan läpi. No ei näköjään mene. On kyllä tosi pienestä kiinni. Että Niin, jos se menee ihan puukolla tai sahaan. Niin on. Mua kutittaa jo. Varmaan kutittaa. Hirveä kiisu täällä. Kutittaa. Sitten pistosahat. Kato. Mitä? Ruma ääni. Tää on äiti huutaa. Kova ääni äiti huutaa. Eikö vielä lähtenyt? Nonne. Ei pakko kyllä vähän kehua tämän veneen niin kuijuttajia, joka on kuijuttanut tämän veneen, niin tosi hyvää niin Pirrana, mehän tää ollaan kuijutettu. No nyt oli vähän omaa hyvää haista. Tarkoitit varmaan näitä, mitkä täällä on ollut vakiona. Eikö näitä? Oli niin pirun hyvin tehty. Onko ne nyt hyvin? Ihan ok. Ihan ok.
Ihan ok. Oliko se vähän oma hyvä? En oli kyllä. Tänä höpötyskorva. Jos joku tietää mitä tuo on tuo valkoinen. Siis haisee ihan pomma sinappipaskalta. Hyi. Se haisee kyllä jo kieltämättä. Kyllä taas, Mitähän matskua siinä oli? kyllä taas Reikä lapsikume täytyy. muuten pikkusen hävisi komeasti. Toi johtoon tulee edessä. Nyt päästään siihen viiva. Leikataan tuo pois. Onko siinä? Joo! Siitä pois. Siitä poikki. Sitten kopioi ja toiselle puolelle. Se leikataan ensin toi. Kopuipaste. Millä me leikataan se? Siis kyllähän meni 100 sirkkeliä leikattua. No aika, niin. Niin ei saa kuin ehkä 20 senttiä. Niin joo. Kuviso. Puukkoso. Puukkosaa. Pistosahalla. Raavaat miehet päästään sen Millä me saadaan se oikeesti suoraan? Mihin sä makit tän käsisirkkeliä? No se on ihan paska. Oh. Sillä ei tee mitään. En tiedä. Märkätä. Ai tolla. Vai millä? No miten sillä osuut siihen, niin että se menee? Ei sillä osu mitenkään. Tossa on toi. Joo, tossa on toi. Tälläkö ei oikeesti osu? Ei. Ei oikeesti osu. Ei sillä ei tee kyllä mitään. Jos ei siihen ruuvaa ottaa. Ei me Lautaa ruuvata, kiinni. siihen mitään. Niin. Se on niin hyvä yhtenäinen kuitupinta. Ettei Niin. Tänne voi kyllä ruuvata vaikka kuinka monta ruuvaa. No siinä, eihän se tule vesi sisään. Niin. Mitään väliä. Leikataan pois. Leikataan. Ei ois paljon enää. Ja hommaahan valikoituu perinteinen pistosaha. Ei pian ois läpi. Tuleeko jo hiki? Siis on tässä nyt, kauanhan tässä on hinkattu. Mitä? 15 minuuttia? Vartti varmaan. Kuka tämä on? Kyllä nyt pitää sen verran sanoa, että kyllä me tuolla kuviotolla pyyhkättiin alkuun. Ei ihan niin kovia jätkiä ole. Menikö hän myöntämään? Kaikista uskottavia valheja alkaa siitä, että se uskoo itse. Hienosti meni. Kato miten hyvä kerrosrakenne. Melkein suoraankin meni tuo. Melkein. Mikä Toiselle vittu, siinä on hyvä lonttu parissa No kohtaa. niin, onkin varmaan, kun tuo kuviosahalla päästään. Toiselle puolelle sama homma. On niinku ykevä tällainen. No on. Mitäs siitä yöpöydällä? Tuommoinen. Kuuntele ne kova. Ihan kuin kuituvanerilla hakkaisi betonilattia. On tää jämäkkä. No. Ei siinä mennyt kuin puoli tuntia, oli molemmat sahattu käsisahalla. Valehteleeko Miru? Ei. Mitä mulla valuu? Tuossa on. Onko ruikkuu? On paskaa. Sitten seuraava. Gin tonic! Gin tonic! No ne. Tänne olisi nyt kuijuteltu tuo akkukotelo ja Toisella puolella on tuo tuore voitelukotelo. siihen tulee se tuore voitelusäili. Saa- Öljysäili. Saa lujasti kaikki kiinni, niin voidaan hyppyttää isoista aloista. Kyllä. Tuonne tehtiin pikku reijät. Pääsee vesi pois tuolta. Sama akkukoteloin pohjaan. Niin. Se rupeaa saamaan se peräjäykkä. Se on. Onko se näyttänyt mikä tonne on ilmestynyt? Mikäs sinne? Niin joo. Sinne tuli tommonen. Näytä sormella. Tämä pala tänne pohjaan tuli vielä iso. Jos se hissi tulee kiinni tänne alas asti, niin siinä on vaneri välissä, ettei se tule pelkkää kuituun. Niin. Kestäis paremmin. Niin, se on varmasti jäykkä ainakin. Onhan tuo perä nyt jäykkä. No pitäis olla. Pitäis kestää. Periaatteessa se hissikin jäykistää se vielä, kun tehdään sitä hissistä pirun jäykkää. Sitten kun se puhutaan sen kiinni, niin sehän toimii kans niinku rakenteena siinä. Aa, Niin kyllä se kantaa. Varmaan. kanta. Ollaanko me näytetty, mistä me ajateltiin tehdä se?
Näytettiin. Kerrottiin. Kerrottiin. No, me kerrottiin. Ei me sitä kerrota uudestaan. Ei viiti 2 kertaa. Ei muistanut ennen. Nyt varmaan lyö kansilevy sen päälle. No, me leikattiin jo. Tää. Siellä. Mitäs tästä on meinattu leikata? Mä en tiedä. Mä löysin sen tuolta varastosta. Tultu Siitä pikkusen toisiin ajatuksiin. Joo, se on melkein leikattu. Silleen, että ei ole Olkaa nyt, ei saakeli, tää oli havuvaneeri, ei ollut koivuvaneeri. Mutta siinä on meidän kansilevy. Joo, se toimii siinä. Sitten tulee semmonen kotelorakenne tuosta sitten. Sitten se on jäykkä. Kestää vaikka hyppiä päälle. Ja sitten se tukee muutenkin nää, että se estää näitten nurjahuksen sivuttaisliikkeen kaikki, niin se on ihan pirun jäykkä tuo peräisen jälkeen. Oikein pirun jäykkä. Niin kuin Yrkki sanoisi, pirun jäykkä. Se varmaan lyö tähän hartsia nyt ja mattoa ja kanslevy siihen liimaantumaan ja sitten porataan vielä puutapit läpi ja reittäytyy hartsia ja lyö tapit reikiin. Niin tulee semmonen mekaaninenkin liitos siihen, niin se ei pelkästään ole hartsin varassa. On kova. Tulo on hyvä. Toivottavasti. Täällä on Me puhallin. varmaan siirrytään nyt tuon kimppuun. Puhallin täällä pöhöttää. Pistetäänkö se vähän tonnekin pöhöttää? Lyhätään vähän sinnekin. Eikö söpö? Tää on vähän niinku puhallin vauva. Se on El Björne. Saatana kun oli El Björne. Björn. Björne. Björn joo. Björne puhaltaa sinne lämmintä ilmaa. Ruotsipoika. Tein tosiaan tuo vaneeri tuohon ja laitettiin puutapeille se nyt kiinni siihen. Nyt se pysyy siinä. Häh? Niin, ruuveja ei saa kuulemma käyttää tämmöisissä liitoksissa, niin lyötiin puutapeille. Katsotaan minkälainen tulee. Miro rupesi lyömään hartsia tuonne kattoon. On tympeä paikka. Nyt vetää viiva. Katso. Me veettiin jo äsken viivaa, mutta vetää lisää viivaa. Mihin me vetää viivaa? Vetettiin Tähän tänne. Tähän veneeseen. Maksan mielellään. Vaikka tää ilta jatkus, mä käyn mielellään. Ja koittaa ymmärtää Shoutout Jeti. mun elämää. Eikö terveisiä Jetille? Lämpimiä Terveisiä Jetille. Tuustettiin Jetroissa ja varmasti katsotaan meidän videoita. Oli vaan vakevat. Sama toiselle puolelle. Ootko siinä sama kohta? Varmaan nätiin. Hyvä kysyä, kun rälläkkää, jumala se on kiinni. Nyt siitä meni viimeinen kanto. Niin meni. Mitä keinuu taas? No siellä on varmaan se palikat tippunut. Mutta tähän nyt vaan vaneeria sitten. Joo. Aika paksu tää rakenne tässä. No. Nyt se olisi seuraavana. Pitäis nämä kuijuttaa. Taikka vaneeroida nämä jotenkin. Sievästi. Siinä onkin sitten oma operaatiossa. Siitä tuli semmonen. Saatiin leikattua nuo reunat tuonne. Mun mielestä aika komea. Melko hyvä näköinen. Aika kyrväkäs. Joo, Pitäis kestää. pitäis tulla hyvä. Koetais vähän täältäkin. Ihan hyvän muotoinen täältäkin. Mä en oo kahtonut sitä sieltä. Miltä se näyttää. Joo. Kyllä on jykevä perä. Joo, ja hyvän näköinen tulee. Kyllä. Ankara kuijuttaminen ja pakkelointi ja Siinä tulee menemään aika. menee. Tai tulee. Mutta ei voi oikein mitään. Sille ei maha mitään. Se on semmoista. On tähän lähetty. Hotrotti perä oikein.
Kyllä on tympeä homma. Kato sä mikä päivä. Mahdoton. No, mut keli on komia. Nyt olisi pahavimuotti siinä. Eikö aika hyvä? Oh, perä on hiottu. Siinä vaan vetää mattoa päälle ja sitten on reijä paikalla. Joo, tästä on ihan reilummin otettu, että saa hyvin kuijutettua sen kiinni tuohon sitten. Pian päästään vesille. Varmaan huomenna. Mennään nyt leikkaamaan tuo vaneri. Tällä näin. Mennään kokeilemaan. Istuuko se? Se riippuu mitä siltä haetaan. No haetaanko me siltä? Täydellistä istuvuutta vai haetaanko me siltä epätäydellistä istuvuutta? No eikö se ole aika täydellinen? No ei se ihan ok nyt on. Mikä siinä Se on? on ihan hyvä. Täältä se on tasalla, niin se on silloin hyvä. Sehän näyttää jo hyvältä. Lähtee liikkeelle tämä vaneri vielä. Siitä pitää nyt kuijuttaa. Leikattiin sen takia, että siitä tulee siistimmän näköinen. Että me saadaan. Tai en mä tiedä tuleeko siitä siistimmän näköinen. Siitä nyt tulee semmonen kuin siitä tulee. Mä tässä nyt katoin sen tässä näin, niin Siitä tulee kätevän näköinen. meillä ei riittänyt yksinkertaisesti vaan ammattitaito leikata sitä suoraan. Mitä? Tuota vaneria. No oishan meillä piisannut, kun me oltais tehty se suoraan. Siitä tulee nyt tommonen. Se on semmonen. Kaunis. On sekin valmis. Nyt alkaa armoton kuijuttaminen. Vai miten? Ei mulla. No. Sulla. Ehkä jollain muulla, mutta ei mulla. Kuituhommia. Tätä tässä piisaa. Tää on tämmöstä mukavaa ajanviettoa. Lauantai, eikö sunnuntai päivällä? Hei velpoik, tuolla on ilma. Voi perhana. Ei ne taitaa muuten olla siellä niinku jo alla. Sitä ei lähtee sieltä, kun se on tuo kantti tossa. Niin se on semmonen. Nyt ois peräpeilin reijän paikat. Ei olla puhalla. Ja muutenkin tämä kuijuteltu aika hyvällä mallilla. Hanskatkin on sen näköiset. Sitten vaan semmonen pieni hionta siihen. Pieni hionta vaan. Naps ja kops. Meillä on täällä karvapyllyn kanssa aika jännät paikat, kun meillä on ihan viimeiset hartsit menossa ja mattoa vielä levitetty tuonne. Siinä on loput. Katsotaan miten meidän käy. Mitä karvapylly on niin? 15 kiloa. Mattoa on mennyt pian 15 neliötä. Tätä menee ihan tolkuton. Ei kun 13 kiloa. Joku 2 vitosen pönttöä, 1 3
kilon. Joo, 13 kiloa. Eli ei pidä paljon mitään. No ei. Kyllä me vielä joudutaan hakemaan. Meillä ei vaan ole missään täällä lähistöllä. Me pitää lähteä jonnekin maata Kauemmas. merta eemmäs kalaa. Että me löydetään Tässä saattaa veneen valmiiksi, vaan sitten me päästään hakemaan sitä hartsia. Tää pitää niin piruu. Että täällä lähtee. Pitääkö tänne saa vielä hartsia? Sitten. Perkele. Nyt ollaan päästy. Mutta ei ihan hirveesti. No ton verran jäljellä. What the fuck? Koipa rullata tuota vähän aikaa. Näpä rulluttaa. Onhan täällähän nyt on Siinä on tästä vanhaa. naapureillekin jakka. Täällä on vaikka kuinka. Kyllä tämä tästä pikkuhiljaa. Mä saadaan matskua lisää. Mehän ajateltiin ensin, että me sillä 3 kilon pöntöllä selvitään tämä. Eihän se riittänyt alkuunkaan, ja sitten lähtiin 5 kilon pönttö ja ajateltiin, että nyt piisaa. Ja heitä Ei piisaa vieläkään. heittämällä. Sitten vielä 5 kilon pönttö, niin sekin loppui. Ei millään. Nyt haetaan taas 5 kiloa ja sekin varmaan vielä loppuu. Varmaan. Haetaan 15 kiloa seuraava. Pitääkö Kahden se saallit niin, vähän pitääkö ämpäri. ostaa 200 pönttö? Muutaman mainoksen kun katsotte sieltä YouTubesta, niin mikä vahti 200 litrainen pönttö. Ja 300 merkuri. Nyt olisi hiottu aika lailla ylimääräiset hartsisysteemit pois. Mirolla on täällä mielenkiintoiset puuhat. Joo, nyt tehdään hartsi-injektointia. Tosta kato ilma pois. Ai kun tänne. Tonne työnnetään kuule. Oho, missä se reikä on? Tossa. No sinne vähän jäi ilmaa tuonne, kun tuon nurkkaan niin tympää kuijuttaa. Niin Noin. kato, kun se tykkää. Tosta noin kuule. Tulee aika kiva. Noin. Ja nyt kato nyt, kun tulee mahdottomasti yli. Mulla on täällä renttu sitä varten. Joo. Tosta kuule. Eikö tuo meni läpi tuo reikä? Ja siitä kato menee, kun aina kato runttaa, niin Joo. se on syvemmälle kato. Kivan näköistä. Varmaan auta sinne lykätä, kun se tulee aina No mennään, se on tullut syvemmälle. Tee reikä tohon. Eikö se mene läpi? Joo. Eikö se tarvii sinne enempää? Joo. Istä sun reikä jossain. Eikö tonne vielä vähän saa? Olisiko mä alalta päin? Ei se veisi. Ei ihan. Tee reikä siihen. Kun ei huita Minä tein. reikiä yhtään enää. Väärä suunta. Jätkä kävi ihan kuin töysäläisellä. No mä ajattelin, että sä oot porannut tällä oikeaan suuntaan, niin edes kokkeen. Kato, kun tuli hyvä. Vähän vielä sieltä. Täällä on toinen sama homma. Siellä on noin ilma. Vähän täällä lisää. Mä siellä levitin vähän kittiä jo. Pitää kitata lisää, mutta pitää sekoittaa vaan. Pirullista hommaa tuo kittaaminen. Joo. Kato. Kyllä tulee kiva. Näin. Tää oli ihan hyvä idea. Oli. Tää oli tosiaan äsken keksitty juttu. Joo. Se olisi Katsotaan, siinä. kun mä käyn sekoittaa kittiä, niin vetään tohon vähän lisää. Ja sitten tää toiselle puolelle. Tännekin tarvii vähän lisää tätä mähiskää. Joo. Tulee suoraa pintaa. Ehkä. Vähän tympeää tämä lasikuitukitti. Vähän niinku piruujäykkää tavaraa. Olisiko nyt valitaan joku toinen? Kyllä me tähän vetään pintaa joku hieno kitti ennen maaliin. Kato nyt mikä rantu sinne jää. Pitäis ohentaa sitä. Pystyisikään sitä ohentamaan? No en tiedä, kun täällä on näitä, ei tätä kannata kyllä ohentaa, kun täällä on tota kuitua. Tuliko hyttynen? Mä vähän näin olevin. Oliko hyttynen Oli, niskassa? oli. Oi Jeesus. Mä liian. Liian kaunis. Sinne laitettiin vähän kittiä nyt. Joo, tuo kuitukitti on hyvä tämmöisen isompaa oikaisuun. Sitten laitetaan hieno kitti päälle. Eikö? Joo, ennen maalia. Täällä on hyvä tehdä tämmöisiä isoja naamanliikkeitä. Joo, se oli karva epätasainen tuo meidän systeemi. Nyt se on semi-hyvä. Siihen hullu hionta ja täältä vähän reikiä paikkailtiin keulasta ja Siihen on vähän mätkitty. nurkkia vähän korjailtiin ja se semmoista. Ankaraa hiomista jäljellä. Pirunmoinen hiominen. Tuolla on vähän, tuolla noin. Ei ikinä enää kuijutet. Ei ikinä. Ikinä ei saa sanoa ei ikinä. Paitsi no seuraava menee, että voidaan pikkusen.
Niin. Ja varmaan kaikkia muitakin veneitä, mitä meillä tulee olemaan, niin voidaan vähän kujuttaa. Vähän. Mm. Seuraava Fjordlingi. Semmonen olisi hieno. Semmonen tulee. Meidän veneeltä puuttuu nimi. Niin, mitä sille keksit? Tässä sille keksitään, nimi puuttuu. Pitääkö antaa katsojien päättää? Niin. Paiskatkaa nimiehdotusta sinne kommentteihin. Valitaan sieltä yksi. Laittakaa hyviä. Joo, ei Meillä on joku kaunis nimi kauniille veneille. kaunis naisen nimi. Naisen nimi kyllä. Eikö se yleensä pidä naisen nimi olla Pitää veneellä? jo, eihän Ei meillä ole mitkään Jormaa. ei se menee niin Ruotsin meiningiksi sitten, että Onko Ruotsissa Jorma ja mutta siellä on äijien nimiä varmasti venneinä. onko? No ihan varmaan. Niinkö arvelet? Kyllä mä vähän usko. Mutta meillä on semmonen kaunis naisen nimi. Joo. Oikein hellä, semmonen ihana. Meillä on ollut Mairea ja Polinaa ja semmoista. Joo. Maire oli kyllä kaunis nimi. Maire on hieno nimi. Kaunis vanha naisen nimi. Mairea on ikävä. Joo. Joku, Mutta laittakaa kommenttia Joo, alle. niin. Valitaan sieltä sitten. joku hyvä. Ei me huonoa laita. Ei mikään saatana pistolapio. ihan joku oikea nimi. Lumiaura. Niin. Nyrkkikyllikki. Oho, sieltä tippuu paljon. Katsotaan mennäänkö yköisellä. Ei taida mennä. Kato. Karva eteen. Nelliveto päälle! Ei laitet. Eikö se nyt takavijolla mennä? Kato. Sinne tippuu trackliini. Perhana kun tuo on niin kapea tuo akseliväli tuossa, niin se ei tahdo mennä tuonne montun päälle. Ehkä olisi ollut parempi, kun ei olisi kuvannut, ei oikein onnistu. Oliko vaikeaa näköistä? Joo. Kaatuukohan se vielä? Meneekö laillaan montun päällä? Olisiko se siinä kiva? Joo. Täältä otetaan tää keularengas, ei oo mikään. Nokkapyörä. Nokkapyörä. On se vähän huono tässä. Karva pitäisi saada eteen. Taaksepäin. Siihen. Se oli kato ovea otti. Perkki. Tää on ihan kätevä nokkapyörä tää. Tää on vaan vähän uusimisen tarpeessa. Tuolla olisi parempi nokkapyörä jossain. Missähän se on? Se on jossakin tuo. Pahkon nokkapyörä. Se vaatii vähän öljyä. Joo. Vanha piltemalainen. Alkaa olemaan tiesä päässä. Oi löysä Aisani jäi nuorilla pyssyyn. Miten menee? Semmonen kun pitää saskarrella. Joo. Joku sen tyylinen. Jotakin tämmöstä. Siinä on vähän jotakin pikkumittoja, mutta Tehdäänkö me se vaneerista? tehdään yksi vaneerinen. Tää voidaan sitten myyä. Maalataan se hopeaksi, että se näyttää alumiinilta. Mä oon ihan samaa mieltä. Eihän kukaan välttämättä huomaa sen. Ei todellakaan. Meillä tuli täällä pikku ongelma. Pari päivää oli tuo pakkeli. Taikka pari päivää sitten tuo pakkeli vei, eikä se tahtonut vieläkään oikein kuivaa. Täällä tallissa yleensä semmonen reilu 15 astetta, niin ei kuivannut. Jos se tuolla kuivaisi. Saa oikein kunnolla lämpöä. Ja se ehkä rupeaa, no en tiedä. Siinä kopeitinta pitäisi olla oikea määrä justiin, että se on varmaan vain kylmästä johtuva. Joku mistake. Niin. No, katsotaan pian mitä saa siitä oikein. On tää vähän pieni tää suorakulma. Kun se on pienillä vehkeillä tottunut touhua. Siis on, mutta tää on niinku vaikea välikoko. Tässä meillä on mattoa, mitä pitäisi tuonne venneen lattiaan laittaa. Tiikkimattoa. Jostakin ostettua. Tuommoista. Saa nähdä minkälaista kampetta on. Tuossa pitäisi olla liimapintakin tossa. Kai täyttää veneenmattoa. Siitä voi tulla ihan sievän näköinen. Käymään ulkona.
Mitäs me siellä? Hyvä mittaa, yksi mitta. No käy. Mä haluan mitaa. Taas kun me otetaan sitä samaa. No se on sinne paperissa, mikä poltettiin. Yläpultin reikään suurin piirtein siitä mittaa. Mistä me nyt se osataan? Semmonen karro suurin piirtein. 4, 5. On se 4. 5. Ehkä. 4, 5. Karkeasti. Pitääkö se miten tarkkaa olla? No, mitä tarkempi, niin sen herkumpi. Eiku? Meitä. Meitä paikka horissa. Esitteleksä sä sun piirustuksen? En mä ihan vielä. No mutta eikö tää on melkein valmis? Tästä tuli siis piirustus. Siinä on meidän tulevat piirustukset. Jos sitä joku jotain ymmärtää. Siinä on hissin piirustus. Keskeeräinen. Mäkään ymmärtänyt mitään. Mutta nyt mä ymmärrän. Ei aina tarviikaan. Ei. Tarviiko? Ei. Ei joka kerta. Sä näytät. Nyt on piirustukset valmiit. Siitä on pitäisi tulla, en mä tiedä saako sitä kukaan selvää, mutta ei sitä tarvitse saakkaan. Siinä on perämoottorin hissi. Joo. Nyt me lähdetään leikkaamaan tuo rauta. Pajalle. Pojalle leikkaamaan rautaa. Tuossa rauvat mä vien tää. Mä tuo. Se on Kinkäpin lava on semmonen 1900 pitkä. Tästä riihon mitta on tosi huono. Kyllä ei Kalle mittaa väärin. Mitäs me vielä haet? Latta. Lattaa mukaan. Plattaa. Flätäjää. Vähän plattaa flätäjämmä. Kansi kiinni. Pistetäänkö turbodiesel niissä käynti? Käymään. Otetaan holsetti pyörimään. Joo. Näytä katselle, kun Nissani puskee pakoputkista. Savua. Olemme saapuneet pajalle. Pikku saatauti. Sä voda. Ei tule voda. Siitä niin. First one. Luita 2 ja vähän lyhkäsempiä 2. Uno. Uno. Tiedätkö mikä seuraavaa? Katsotaan se Joo. seuraavaksi. Dos. Tres. 3. Cuatro. Mamma mia. Mamma mia Maria. Nyt on kaikki. Ei oo vielä. Niin piti meidän joku rauta vielä. Vielä vähän. Tehdään semmoinen. Niin, olis palat leikattu. Saha kiinni ja Lähdetään kotiin. lähdetään jatkamaan. Noniin, se olisi maisteluvideo. Tää testissä valkosuklaa ja Etelä-Korea. Pistetään maistaa. Et sä tätä maista. No joo. Sä maistat, sä sitä kuningaarta. Mä en tiedä mitä tää maistuu. No niin, mä maistan sitä. Et varmaan maista. Tää on varmaan pala. Et varmaan anna. Hommaa saa sanoa omaa. No mikä maisteluvideo semmonen, kun toinen ei saa maistaa? Maista, niin sä sitä omaa. Se on vittua. No miten se maistuu? On kyllä pahaa. Onko paha? Ihme. Mä maistan. Saat kyllä maistaa. On niin pahaa. Oota se jälkimaku, kun näet suun kiinni ja hengität nää kautta pihalle, niin tulee ihan tämmönen vanha leikkimökki. Tai joku homehtunut. No on kyllä paha. Eikö oo? Oo. Joo. Lattia sieni maistuu. Helvetti. 0/5. Joo, 0/5. No sitten testissä ihan perinteinen kuningatar tuutti. 5/5 kaveri. 5/5 niinku aina. Joo, tämä on kyllä paljon paremmin mitä tämä jutsu on. Meillä kävi pikku lapsus. Pieni mittavire. Meidän piti leikata 2,350 pitkää, niin leikattiin 2,300. Ei tiedä minkä takia.
Mitä tässä vaan pohjittu? Hyvä tuli piirustukset, mutta ei luettu niitä. Joo, ei. Mukana oli jo vieressäkin, mutta tehtiin silti semmonen vire. Sehän piti nyt hitsata jatkoa ja leikataan sitten poikki tuosta jostain 5 senttiä Siitä. lisää. Toinen pala saadaan tehtyä ihan kokonaan. Sitä oli, kato jäi sen verran. Semmonen sattuuhan pätkä. Näitä sattuu. Touhutessa. Ei vähän mitään. Ei. Vähän tuossa hiastaa ja Siitä tulee hyvä. Tuossa nämäkin tehty. Taikka reijät poraattu näihin. Näin. Tuohon pitää vielä rälläkällä leikata. Että niistä tulee semmoset oikeat reijät noihin. Tämmöiset saa kun ite tekee, eikä osta mitään. Saa sitä mitä haluaa. Ja Joo. vähän sinne päinkin oleva. Niin. Siitä tuli luja. Kestas mä sanon. Joo, oltiin tässä aloittelemassa viikonlopun veneurakkaa, mutta se rykäs keika. Joo, hinurikeika. Ei varmaan. Lähdetään kahtoo mikä siellä on tilaa, niin just jotin liikennekäyttöön. Koitetaan lähteekö herkku käyntiin. No, pian se selviää, että mikä siellä on oottamassa. Niin, sitäkään ei tiedä vielä. No, Tähän meidän käy. miksei meidän ovet auki? Onko akku ihan tyhjä? Onko se noin tyhjä? Oi perse. Vai lähteekö se käyntiin? Katot. Helposti. Ihan se kun on Oota vartteri. laptovelti auki. Vähän oli akku tyhjä. Nyt. Lähdetään keikalle. Siellä taitaa potilas jo kaukana näkyä. Mikä? Onpa tuttu auto! Ei perhana! Onko se velipoika? Saanko lähteä Morsmaikon kanssa ajelulle? Se on. Sovia. Löydä kyyti. Katsotaanko mikä siellä on. Kisalukkoa pellissä ja... Jumalauta. Kattoo mikä putsari. Se on varmaan tuosta vapaavirtaussyödättimen takia, kun siinä on niin paljon tehoa. Niin. Onko laturissa remmi paikalla? Oo. Kyllä se tuli kyllä laturikauppaan. Niin. Häh? Niin se on. No, Hyvä kyyti. syödään kyyti. Onneksi on kalusto. Rupee vetämään! Tää tänne päin! Taasi! Ei muuta kuin remmit kiinni. Ja niin se on. Sinne punto meni suoraan omalle paikalle. Täällä on punto hyvä ollut. Rampit laski, niin sinne se lutkahti. Mitä sä oot teheen? Okei, sen perämoottori hissi. Tuommoinen siitä nyt tuli niistä palikoista, mitä askarreltiin. Esittele nyt miten se toimii. Onko se vaikka esitelläänkö vielä yhtä niinku hahmolla? Se saa No kerro nyt jotain siitä. Nehän liukuu tässä näin. Pistä tuon veneen perään sinne näkyy. Mikä siinä on ideana? Saadaan nostettua perämoottoria korkeammalle. Tällä. 10 senttiä saa tuotus tänne. Tässä äijättyä. Tuo näkyy liukuvara tuossa. Joo. Ja rautaa. Ei oo mitään alumiinia. Kelluukohan tää meidän veneen vielä? En tiedä. No, mutta siihen on sitten pakkelia levitetty taas kerran. Kyllä on hurja. Hurja homma. Ja pölisee. Siinä on vähän vielä tekemistä, kun on jos haluaa Ei. pinnan ihan suoraksi. Ja mehän halutaan. Me tehdään pelkkää priimaa. Joo, kaikki pitää vielä pikkusetkin ottaa kiinni. Kyllä se aika hyvällä mallilla jo alkaa olemaan.
Eikä siinä muuta kuin rankkaa hiomia. Tänään koitetaan saada hiottua tuo, että saadaan sitten ensi videolla maalattua. Niin kännillä, niin maalataan. Katsotaan sitten. Mikäs täällä on homman nimi? Hiotaan. Täälläkin hiontahommi. Kaikki vaan hioo. Sille ei oikein mitään voi, pakko hioa. Sitten otetaan täältä tänne. No ja se hitsataan siihen kiinni. Siinä on vene kylellä. Taas kerran. Tässä asennossa. Perä on melkein valmis. Kittaukset. Sitten ollaan pohjaa kittailtu ja kuijutettu, kun siellä oli niitä reikiä. Taikka ei reikiä, mutta semmosia. Tuohon on laitettu vähän kuitua tuohon yhteen kohtaan. Joo, niissä oli semmosia lommoja tai semmosia, että oli vähän maali lähtenyt. Laitettiin tuo lasikuitukitti siihen. Hiastaa se siitä pois ja Käännetään toiselle kylälle ja sama operaatio. toinen puoli ei tainnutkaan niin paha olla. Tää oli jo pahempi. Täällä oli kuinka monta. Tuolla oli kato. Ihan vieri vieressä. Ja mihin kivikkoon se on ajettu. Mut se on semmoista. Joo, nyt on ainoa hyvä keli niin kuin lähipäivinä. No, huomenna saattaa jo 20 milliä vettä. Niin pitää tänään saada valmiiksi näiltä osin. Joo, saadaan sitten sisälle. Niin. Joo, nää hiontahommat melkein täällä pihalla mukavampi tehdä, niin ei tarvitse tuolla imuria puuattaa tuolla sisään. Hissi ensi testi. Haluatko astua päälle? Näyttää kuinka nousee Tino. Mä pidän susta vähän kiinni. Vie. Perhana mulla on hampaat kurkussa, kun mä täältä Ei tästä nyt etu mihin. Eikö se ole vähän uterampi, kun se nousee siitä? Tää on väärä hylys. Ottu numero 2. Nostetaan Tino hissille. Niin. Kakkoskerroksen. Joo. Tää oli vaan etupuolella. Onko valmis? Juu. Ei pysy. Pidä kiinni musta nyt! No kun se kaatuu tälle puolelle. No ota kiinni! Ja sitten alas. Nyt takaa. Tässä sitten hieman nopeutettuna. Hienosti toimii. Eikö toimi? Ainakin 100 kiloa nousi. Ongelmista. Tuo pulttipussa on vähän raakaa, tai huono tehdä. Siinä oli pitkä pennin säästö, kun tuommoinen tehtiin itse. No siitä heti 500 tonnia. Juu. Ei ihan maksaa tuonne kumminkin jonkun euron tehdä. Varmaan 70. No ei maksa. Rauhat maksoi 450. Mutta on huomioon, että siinä ei ole ostettua vähän. Niin, varastosta ei tuossa. Semmoinen. Mehän meinattiin eka tehdä niinku sähköinen tuosta, mutta sitten... Ei jaksettu. Niin, ja ei Tai kerkiä. hydraulinen. Niin, ei kerkiä nyt niin nopeaa. Tehdään ensi syksyn. Joo, tai talven aikana saadaan tehtyä, jos tuo vene jää meille. Niin. Sitä ei koskaan tiedä, onko tuo myyty ennen kuin tuo... Joo, ennen kuin tästä pääsee tää hissi tuohon. No ei vaan. Joku Kyllä me onnekas. testaamaan mennä. Onnekas ostaa se. Se toimii. Se toimii, se on hieno. Onnittelut uudesta hissistä. Hissimaalaukseen ja toinen puoli veneestä. Pakkelointi ja hioja. Kuvataan sitten maalattuneesta oikein, semmonen tuuninkivideo. Sitten saadaan varmaan porata reijät tuohon veneen perään ja pistää se siihen. Kyllä mä luulen, että meidän kannattaa lähteä koneelle kilpailijaksi. Kyllä niitä hissejä sen verran tulee. Onhan tuon niinku koneen hisseihin verrattuna huomattavasti laadukkaampi. Oo. Manuaalinen kumminkin, nyt tää sähköhommia toimii sota-aikanakin. No, tuo on turvallinen. Vaikka vaijerit katkeaa, niin ei tuu muuten porukkaa alas. Onko tuo lamaa ja hissi? Sitä saa se yhden semmosen pojan vääntämään tosta, noin niin me nostaa ylös. Hiekkapuhallus käynnissä. Joo, vähän puhallettaa mukavasti maalata. Kyllä on pelisevää hommaa vaan.
Nyt tois osaat hiekka puhallettu. Kaikki nämä tämmöset vaikeammat paikat, niin loput meneekin sitten ihan käsihiomalla. Ja vene alkaisi olemaan aika lailla hiottuna. Yksi kylki enää. Rupee vähän tuo iltakin jo tulemaan päälle, mutta soitetaan. Millä fiiliksillä? Hyvillä, pian on hiomishommat tehty. Alkaa olemaan niin kuin maalauskunnossa. Se alkaa olemaan aika hyvällä mallilla. Noin niinku hiontojen osalta. On sitä saanut hioa ja paljon. Huomaa tuosta kitimäärästä. Mut ei sitä paksusti oo. Pitää kestää. Aika hyvä sitä tulee. Tää video varmaan alkaa olemaan tässä. Muistakaa tykätä ja tilata ja kommentoida. Joo. Seuraavalla venevideolla varmaan sitten lyödään maali niskaa ja katsotaan mitä muuta keksit. Ettäkää kommentti, mitä arvelette, minkä värinen tulee. Sitä ei ole kerrottu. Ainakin maalataan ja pistetään hissi kiinni ja moottori siihen. Näkee niinku lopputuloksen. Semmosta. Ei mitään. Laittakaa kanava tilaukseen ja sitä rataa. Ei mitään. Moro moro. Moro. Joo joo.